Mikä on semmoinen, mitä podcasteja te kuuntelette, sä voit vaikka aloittaa, ja, tai ihan kummin vaan. Mä kuuntelen siis tosi paljon kaikki eri. Listaa jotain. No, aika paljon on suomalaisia, varsinkin kun mä asun Englannissa, musta oli tosi kiva kuunnella suomalaisia podcasteja. Tuli vähän semmoinen mieli, että mä oon taas Suomessa. Ja se unohtaa ihan oikeasti. Mä kuuntelin just sitä Nonsense-podcastia, After Work, sitten on Yes Girl. Aika tämmöisiä samanhenkisiä, joo, mitä muijat ehkä nyt sitten on. Ja mitäköhän muita? Niitä siis on siis tosi monia. Mutta tossa on nyt ehkä niinku muutama. Että ne on aika semmosia samantyylisiä, että puhutaan hyvinvoinnista ja elämästä ja kaikesta tommosesta. Oliko sulla mitään? Joo, siis apua, mä oon silleen, että kuunteleeko näistä podcasteja? Mutta siis kyllä mä muutamia kuunnellut, siis mä oon bingenut kaikki Himokästin podcast-jaksoja. Joo, se on ihan paras. Kaikki niinku seksuaalisuuteen ja seksiin liittyen, niin sieltä löytyy, se on tosi hyvä. Ja sitten just kans toi After Work, mä oon kuten Mimmit sijoittaa, mutta niinku vähän laajasti eri aiheita, mutta mut et nyt mä vaan jotenkin mä keskityn niin tähän näin. Niin. Mulla on vähentynyt kyllä podcastin kuuntelu nyt, kun on itse aloittanut. Joo. Mä oon huomannut, ei siis sen takia, että ei niinku vois, vaan jotenkin ei vaan silleen samalla tavalla sitten jotenkin keskittynyt siihen omaan. Niin mullakin se vie niin paljon aikaa, että mä tarkistan niitä jaksoja, mä kuuntelen uudestaan ja uudestaan. Kuunteletteko sä teidän omia jaksoja? Joo. Oh my god, siis tai siis totta kai se pitää kuunnella kerran ennen kuin se pistää ulos, että onko tuolla nyt haukuttu mun tätiä tai onko mä sanonut jotain läheisestä ystävästä, no ei. Mutta siis kuitenkin se on hyvä kuunnella, aina on hyvä tarkistaa. Mä en ollut ikinä se oppilas, joka tietysti tarkistaa niitä kokeita, mä sille, hei mä haluan vaan pois täältä. Mutta mä en kuuntele niin kuin mun podcasteja myöhemmin. Mä en vaan pysty. Oikeesti. Mua alkaa ahdistaa se asia. No en mä tiedä, en mäkään niin kuin sano, että mä en palaa niihin, mutta sitten kun se jakso tulee ulos ja sanotaan, että mä oon töissä, niin mä laitan kuulokkeet ja mä kuuntelen sen sillä ajatuksella, että mä en olisi koskaan kuullut tätä aikaisemmin. Mä yritän, niin kuin, että okei, mikä fiilis tässä on oikeasti kuuntelijalla. Wow. Sä pystyt yritän, sitä. Mä niin kuin yritän. Siis mä tykkään. Mä oon silleen, niin kiva täällä. Joo, mä oon silleen, what? This is fire! Se on huraja torna. Joo. Hyvä setti, mä otan Jassulle viettä. Joo. Jassu tosi hyvä jakso. Funny that the title is. You gotta be your own number one fan. Like, I wish I had like a co-host, niin mä voisin fanittaa sitä, että sulla oli hyvä setti. That was fire. Kuuntelit sä mun omaa settiä. Joo. Kun mä postaan esimerkiksi Instagramissa niitä lyhempiä klippejä, niin jos mä vaikka aloitan siinä, mä en edes pysty kuunnella sitä loppuun. Tiedätkö, niin kuin, että koska mä näen niin paljon asioita, mitä mä voisin niin kuin ääntää paremmin, mitä mä voisin... Okei, no toi on toinen asia, just kerran kun mä kiedityn, niin mä oon silleen, äänitasot menee jossain kohtaa alas, mä oon silleen, mun niin kuin aivotkin helmiä, mä oon silleen, että ei, mun pitää korjaa. Stressitaso vaan nousee. Joo, mä ahdistan, että luuleeko nyt joku, että me ei nyt osata tehdä podcastia, niin nyt kun se ääni oli tosi huono. Mulla on ehkä enemmän, että kun mä kuuntelen, mä oon tehnyt jonkun pointin, mä oon että mä olisin voinut sanoa tuon tommia tuolla. Tai niin samalta, tai eri tavalla, tai lisännyt tuohon jotain, että sit se tietenkin ärsyttää siinä. Mutta sitten se on ehkä mun mielestä hyvä kuunnella sitä, kun sit sä voit siinä just vähän sitä kehittää sitä, tai nähdä sitä, missä sä voit kehittää. Että niin, siinä on hyvät ja huonot puolensa ehkä, mutta... Mut toi on mielenkiintoista. Ehkä munkin pitäisi kuunnella mun omia jaksoja. Tai siis mä kuuntelen siinä mielessä, että kun mä editoin sitä. Totta kai, mutta eihän se ole sama asia. Ei ole, koska mä en nauti sitä silloin. Sä et saa sitä koko juttua, sä kukaan se, että nyt mä editoin tuon, mä leikkaan, mä liimaan. Niin, tai silleen, niin kun mä kuuntelen sitä, että mä oon silleen, että okei, nyt mä puhun... Tämä kamerakulma, kun toi puhuu toi kamerakulma. Niin. Ja sitten jos on jotain, jos mä tiedän, että esimerkiksi me ollaan sanottu täällä jotain asioita, mitä me ei haluta pistää. Tai niin sitten mä etin sen kohan, missä se kohta on, tiedätkö? Okay. Mä haluun. Ja se on mun mielestä hyvä. Kaikkia ajatuksia ei pidä laittaa ulos. Ja ei. Better safe than sorry, I guess. Mekin kun me tehdään, niin Jassu vaan, okei, ihan sama. Leikataan tämä koko juttu pois tästä, just mitä me sanottiin sitten. Tai enemmänkin vaan silleen, että mun rakkautus kuulostaa ihan hirveältä. Voit sä leikata pois? Jassu tulee viesti. Meri siis minuutin 34 naurua. Tai sitten joku ihan sikatyhmä vitsi, joka siinä kohtaa mä asettaa hauska. Mä asettaa, että kuulostaa niin tyhmältä. Ei ole hauska. Ei ole hauska. Mä oon koton silleen. Tein Merin työstä hyvin vaikeeta. Joo, ei, mutta se on helpottunut. On se helpottunut. Kun mulla on vierait ja sitten, tiedätkö, mä kysyn niiltä asioita. Ja joskus mä huomaan itsessäni sen, että niinku, mä oon silleen, että miksi mä ajattelen noin tuossa tilanteessa? Mä oon silleen, miksi mä kysyn tällaisen kysymyksen? Mä oon voinut kysyä paljon paremman kysymyksen. Mä oon voinut
Mutta aina voi parantaa. Niin, ja niin. Sekin on harjoitus, koska no, me ei olla ketään silleen haastateltu esimerkiksi. Mm. Niin se on silleen, että sehän on ihan taito itsessään semmoinen haastattelu, että mitä kysymyksiä kysyy. Mm. Et, se on ihan hyvä. Mun mielestä sä oot tosi hyvä siinä kyllä. Kiitos. Se tulee siitä, kun pienestä meillä tuli paljon vieraita, ja sitten meidän tehtävä oli viihdyttää niitä vieraita, siis mun täytyy kysyä, joo, mitä sä teet työksi? Tietysti jos Faija ei ollut himas, kävi niin. Vaikka niinku ostoksilta. Aivan, niin sun piti viihdyttää. Mitä sä teet? Ja sitten ne selittää jotain niiden juttuja, ja sitten ollaan niinku tosi kiinnostuneet. Eli siis tää taito okay, on lähtenyt jo nuoresta. Siis tää on, mä kerron sitten meidän, siinä toisessa jaksossa, minkä me tehdään niinku teille, niin siinä mä kerron. Mulla on paljon kerrottavaa. No hienoa. Meitä kiinnostaa. Mut siis eli sä et kuuntele nyt niin paljon muita podcasteja, ne on jäänyt niinku takasijalle. Mm-hmm. Ja noin kaikki kuulosti muuten suomalaisille podcasteille. Joo. Kuunteletteko te jenkin podcasteja? Kyllä, joo. Joe Roganiin mä oon kuunnellut tosi paljon. Siis apua, mulla ihan niinku leikkaa nyt niinku päässä, koska kyllä mä siis kuuntelen ihan englanninkielisiäkin. Mutta YouTubessa aika jotain sellaisia komedia-podcasteja myös. Mm-hmm. Onko joku Whitney Cummings taitaa olla joku? Joo. Sitä mä oon kans kuunnellut. Et vähän, ei sille mä välttämättä niinku... Se oli itse asiassa hyvä episodi, mikä se oli Joe Roganissa. Joo, onko mä nähnyt sitä? Mutta joo, siis vähän laajasti. Mulla ei ehkä silleen, että mä seuraan välttämättä hirveästi mitään tiettyä. Et mitä nyt YouTubessa näkyy, niin saatan kuunnella niinku tosi laajasti. Oon kuunnellut tosi monta eri. Mä oon yrittänyt, mutta sit mulla on jotenkin monesti, kun mä oon jonkun sit just valinnut, niin sit se mun mielestä se ääni jotenkin, äänenlaatu niissä monissa on jotenkin ollut tosi outo. Ja sit se tapa ihan käsitellä niitä aiheita on ollut niin mun mielestä niinku suomalaiseen näkökulmaan ollut niin eri, että mä oon niinku lost interest. Mutta se, että mikä vaan... siinä tekee lost interest? No, koska mä luulisin, jos... että jenkki on niinku enemmän showbiz, tiedätkö? No on just se, mutta se, että just se, että jos joku jenkkipodcast, niin sit siinä on niinku jotenkin niin teeskennelty se ja elämä on niin ja sitten mä oon silleen, että okei, no eihän se nyt oikeesti oo tällaista. Et ehkä mä oon sit vaan valinnut huonot, mutta se, että et mä oon silleen, että okei, että this doesn't touch reality. Mutta mä ymmärrän ton pointin. Mä oon käynyt Amerikassa, niinku New Yorkissa kerran. Ja siellä ihmiset on vähän tollasia, tietsä. Niinku Joe Rogan on siinä mielessä erilainen, koska se pyrkii olla tosi semmonen niinku no filter. This is what I am. This is how the reality is. Ja ei silleen, että se on jotenkin niinku mulkku, vaan se on vaan silleen, että hei, this is, niinku, ketä me huijataan tässä. Niinku, ollaan vaan, mitä me ollaan. Ja tosi niinku suorasanainen ja rehellinen ja avoin, ja se ottaa myös kritiikkiä vastaan. Ja sen takia se podcasti on hyvä yleisesti. Mutta sitten mä voin kuvitella, koska mä en hirveästi kuuntele niinku muita jenkkipodcastaajia. Tai mulla on semmoinen tietty genre, mitä mä kuuntelen itse, mikä on semmoinen pretty much self-help. Ja silleen niinku how to beat addiction ja tällaisia, tietysti, että how to do the hard things when you don't want to do the hard things. Tietysti, noi on niinku sellaisia, mitä mä kuuntelen. Tuli mieleen se Lewis, onko se House tai joku tommonen? Joo, mä silloin, tiedän. Silloin, ja sitten on se Jay Shetty podcast myös. Mm. Ja niillä on tosi paljon just kaikki erilaisia tuollaisia self-help-tyyppisiä. Niitä mä oon kuunnellut kans. Mm.